vauhtia, taitoa, elämyksiä. Tätä on Kansallinen liiga. Saada yleisöä paikalle kannustaa meitä. Ja siellä käydään kiittämässä katsojia. Yleisö tuo meille energiaa. Kotimaan kentillä pääsee näkemään kovatasoista futista, jossa kaikki taistelee menestyksestä. Haikonen lähtee hakemaan omaa ratkaisua, ja mikä ratkaisu se onkaan! Yksi Kansallisen liigan kauden maaleista. Pelipäivät paikan päällä ovat upeita kokemuksia ja rakentavat kestävää pohjaa kotimaisen jalkapallon tulevaisuudelle. Tämä on meidän kaikkien liiga. Siellä juhlitaan. Kansallinen liiga on täynnä tarinoita, jotka puhuttaa katsomoissa ja sykähdyttää kentillä. Tehdään tästä unohtumaton kausi. Yhdessä. Peli yhdistää meidät.